Yliopiston budjetillahan ei nyt todellakaan mitään sellaisia pysty ostelemaan ainakaan usein. Huomenta Harosta. Yövyttiin tässä Haron kämppiksen ihan edessä tällaisella hiekkakentällä, kun ainakin netin mukaan toi Haron kämppis on kiinni. Mennään nyt koputtelemaan vielä ovia ja katselemaan, että onko siellä elämää. Ainakin tuolla aidan sisäpuolella on vaunuja, voihan ne olla, että ne on vaan säilössä siellä. Mutta mennään kyselemään. Eilen oli tosi kiva päivä, Kunen viinitila, vierailu, maistella viinejä. Ja tänään me lähdetään tuossa taustalla näkyvään Haron kaupunkiin vierailee. Siellä on tosi kiva keskiaikainen keskusta ja hyviä tapaspaareja. Mennään katsoa ensiksi, onko tuo camping-alue auki. Ei se camping-alue nyt sit oikeasti ollut auki, että nyt me lähdetään katsomaan, että löytyisikö sitten joku toinen paikka, yöpymispaikka, tai sitten voi olla, että tullaan tuohon takaisin ensi yöksi, mutta nyt ainakin tämmönen auton pieni tekniikan huolto, eli meidän pitäisi keksiä, mistä me tyhjennetään vessa ja ehkä harmaa vedetkin. Harmaa vesille ei ole nyt mikään hätä, mutta vessa olisi kiva tyhjentää. Joo, mutta nyt saatiin hyvin tuossa Huoltsikalla niin vaihdettua espanjalainen kaasupullo täyteen, tyhjennetty vessa. Niin nyt me ollaan taas back in business, eli nyt ajetaan auto parkkiin tuohon Haron johonkin nurkalle ja lähdetään tapaskierroksella. Ruta del Vino, viinikierros. Tässä on pakkalao. Lihapullia. Ota mullekin jotain. Täytyy se ei leipää. Mitään muuta Lihapullia. Se on hyvä. Sikari. Ai jaa, okei. Eli ei mulle. Ei teille. Ois vähän. Se on hyvä. Onks tää hyvä? Ei kyllä pysty syödä tuota, mä luulen, että pystyy, mutta... Se kun laittaa tohon noin hamoneen, niin mä en sen voidaan saada vaikka tälle puolelle. Ai vitsi, tää olisi hyvä. No nyt mä tiedän, mistä tää on kehututta paikkaa, koska ällöt jututkin maistuu ihan hyvälläkin. Ja sit koska en mä edes tiennyt, että täällä saa tätä hamonia, kun ei siinä näkynyt. Ei niin, mut nyt on niin hyvän näköistä settiä tuon hamonin. Se on hyvä, että vaan menee myös näköistä. Okei, eli tässä nyt on variaatio punaviinilaseja ja sen takia oli toinen punaviinilasi, koska Hamonille eri tuli viini. nää hamonin verikot. Ja paikan nimi on Hamonero. Tämän paikan erikoisuus on nimenomaan nämä hamonin tapaiset ja hamon. Täytyy sanoa, että Ihan sairaan hyvä. En ihmettele. En mäkään ihmettele. Iso peukku Niin tälle. smooth. Oh. tää sulaa suuhun. Aivan. Käsittämättömän hyvä. Tän takia kannatti tulla Haroon. Tietenkin Kunen viinit ja nämä muut kaikki viinipodikat. Tää on semmonen paikka, että tää on vähän kuin aikuisten Linnanmäki. Tänne voi tulla viettää viikoksi aikaa, kierrellä noita viinipodikoita, nauttia hyviä tapauksia. Niin kuin huomaatte, Lautanen hupenee. Hamonipurioita tää porukka on. Hamonipurioita. Ihana. Nyt mä ajattelin, että musta olisi olla vegetaristi. No ei ala. Hamonin takia.
Tää espanjalaisten tapa näkyy kapaksien kanssa on kyllä aivan mahtavaa. Te menette ulos. Alkulämmittelyn jälkeen kun ollaan vauhtiin päästy, niin ei muuta kuin etsimään seuraavaa tapaspaaria. Queso curado oveja. Ja sit aqua sin gas. Se mitä ainokas oli. Chin Chin. Benigno on baarin nimi. Täällä on paljon paikallisia porukkaa ja, otettiin tässä erilaisia pieniä tapaksia. Tässä oli, mitä tää oli? Sikan korva. Possun korva. Possun korva. Paikalliset ryhmä täällä suositteli possun korvaa. Onko se vähän spicy? Ei oo. Onko se lötköä? Aha. Onko se lötköä? Vähän mut hyvä. Hei, tässä on nyt sitten talon tuliset perunat, mikä on niinku semmonen vähän niinku ranskalaisperunat, mutta Tää on tulisempaa sorttia. Mun mielestä laittaa leivää. vähän mausteista joo. Tää edellisessä paikassa Hamoneerossa otettiin semmonen, mikähän liian juttu se oli, niin se kyllä oli tulinen. Nää on ihan. Mut sitten joo, siis tää niinku possun korva, niin tää on ihan hauska. No tää on. Artisokkaa pekonilla. Tää on oikeesti. Ei pääse. Tässä. Pekoni artisokka. Onks toi vihreä voimakasta? Ei oo. Mä oon ilmeisesti ainoa, ketä tykkää, niinku, että muita alkoi vaan niinku se, että se on possun korva. Niin. Tykkään näistä pervoiseita. Vitsi ne on tulisi. Mä oon koko suuhun tullut. Sä et syönyt sitä kalajuttua. Tää ei oo kaunis katsottavaa, mutta erittäin hyvää. Suosittelen. Ja meininki on mahtava. Täällä on niinku jengiä niin pipoja, pikut lattialla ja silleen. Ihana paikka. Elämä on. No, ja halutaan kamera. Vatsa on täys. On. Kolmas baari menossa ja rupeaa olemaan vähän niinku nihkeeltä toi syöminen, koska vatsa ihan täynnä. Muuta ruokaa ja kaikki on ihanaa. Kun me aikuiset lähdettiin viettämään espanjalaisittain siestaa, kappasivat tytöt kamera ja lähtivät kaupungille. We've got some fresh new young talent doing some things that I know you haven't heard before. Jenna, sua luultiin, että sais YouTube-tähdeksi, mitä tuntuu.
aika hyvältä. Paikalliset näkee kameran, niin tulee heti. Special. Yes. Tuolla oli sellainen kivan vaatekauppa, mitä me haluttiin tulla katsomaan, ja me ajateltiin, että kun siesta loppuu 5, kello on nyt 4:30, niin me tultais tänne vähän silleen pyöriskelemään ja odottelemaan sen kaupan alkua. Nyt sit kuitenkin käytiin katsomassa toi kauppa niin kuin ulkopuolelta silleen tarkasti. Aloin katsella, siellä oli vähän hintoa joistain vaatteista, niin pyörähdittiin sitten ympäri ja ajatellaan, että mennään takaisin sitten tonne asuntoauton suuntaan ja katsomaan niitä 2 muuta kauppaa, mitä oli jo alkuperäisesti näissä suunnitelmissa, koska tuolla takana olevassa kaupassa hinnat oli sellaista parisadan kieppeillä olevaa, ja siis no ensinnäkin yliopiston budjetillahan ei nyt todellakaan mitään sellaisia pysty ostelemaan ainakaan usein, ja muutenkin enemmän semmoista window shoppingia, niin me ajateltiin, että ehkä me menemme sitten vähän omiemme joukkoon. Selina, No. mä challengean sut tekee kärrynpyörän tässä aukiolla. Puhelin turvassa. Mä en sit osaa tehdä kärrynpyörää. Sä totettu, että ländää mihinkään neuloille. En mä osaa. Selina keksi tästä tämmösen idean kuin Sister Challenge. Mä challengeasin Selinan tekee kärrynpyörän äsken. Nyt tosiaan Selina Hyvät fiilikset, kun en osaa yhtään. Akrobatiatoivot 5/5. Mä näytin 10. Okei. Matikkataidot 10/60. Keksitkö Selina mulle mitään challengea? En. Mä sanoin, että et keksi mikä jos ypernoloa. Niin sä et halunnut puhua tuntemattomilla. No en mieluusti. Okei, no katsotaan kohta. Haluut sä? Tola menee nyt kysymään kelloa. Ja challenge on completed. Ei ollut vaikeeta. Ei ollut vaikeeta. Siis mun... Espanjan taidot onko ruostuneet? Ei. Mä olin niin jännittynyt siinä tilanteessa, että mä en oikein kuullut, että paljon se oli, mutta vissiin jotain 15 vaille. Me voidaan tarkistaa tämä. Kyllä. Ei oo Espanjan taidot ruostunut. No niin. No niin. Tunnetko itsesi tuhkimoksi? Vaan jos tää sopii jalkaan. Ei voi tietää. Kyllä. Kyllä ihan sikkeä sopii. Me siis käytiin ihan ensimmäisenä. Ja näin nämä kengät. 40. Sitten päätin, että liian tyyliit ja mentäs katsoa, että mitä muuta kaupoista löytyy. Kaupoista ei löytynyt mitään, joten tämä on nyt tulos. Voisin kokeilemaan näitä. No onkos kiva? Joo. Onko vörtti 40? Supersöpöt. Jos osaisin espanjaa, niin alkaisin tinkimään, että saanko 30, sit lähtisin vaan, mutta en kyllä 40 näitä osta, vaikka onkin ihan ybersöpöt. Löytyykö sieltä? Ei löytynyt. Joo, tää on vähän teemana. Nyt lähdemme matkaamaan takaisin meidän rakkaalle asuntoautollemme. Eikös näin ole? Juu. Matkalla kotiin. Tai no. Liikkuvaan kotiin. Mitä se oli? Tuolla. Tadaa! Meidän auringonlasku. Ei kai siinä. Nyt kohti autoa taas. Joo. Hello. Äänestetäänkö nyt vaikka Että mennäänkö ravintolaan? mennäänkö syömään ravintolaan vai Vai tehdäänkö ruoka kotona? vaihtoehdot on Kotona jauhelihaa, niin. pasta kotona. Ravintolassa ei voi tietää, mitä sinne eteen tulee. Meidän pitää nyt huomioida nämä miinus- ja pluspuolet. Hyvä puoli on se, että jos me syödään nyt täällä, niin sitten me saadaan heti ruoka. Ja sit, no niin, ei mene enää rahaa lisää. Sitten miinuksena
On se, että se on jauhelihapasta. Ei, vaan olisi kiva vaan niinku ehkä mennä kuitenkin sillä niinku ulos, kun on kuitenkin jonkun verran nyt tässä. Niin, paitsi että ravintolassa on se hyvä puoli, että me ollaan Espanjassa, niin se ei ole oikeasti niin kallista. Sekin hyvä puoli. Mutta sitten oli myös, että siellä saattaa olla wifi, tuskin, mutta saattaa. Ai niin, se wifi! Sitten se, että siellä just saa niinku tilata sit, miten tekee mieli sitten, mutta huonot puolet on se, että sinne me ei tiedetä yhtään, että mistä on ravintoloita, joten meidän pitää taas harhailla tuolle etsiskellä. No, me ollaan tehty kyllä pientä taustatutkimusta. Okei, no, mutta me joudutaan kuitenkin kävellä semikauas, koska kävellä me joudutaan. laidalla. Ja sitten toinen huono puoli on se, että siinä kestää paljon kauemmin, koska esim. Mulla on jo nälkä. Niin. Se on niin meillä menee joku puolitoista raha on tuntia, budjetoitu, niin sillä niin, ja me voidaan tehdä pienet tapakset alkupalaksi. Ja sitten, mutta aika. Aika meni. Mutta oli hyvät tapakset. Oli hyvät tapakset. Tosi hyvät tapakset. Hei! Mitä olitte mieltä? Oli. Tuli täyteen ja heinen silloin havoni. Vaikka ei olisi pitänyt tulla täyteen, koska tapakset. Joku 5 vuotta sitten, vai milloin me tultiin? 5-6 vuotta sitten, kun me tultiin ekan kerran tänne. 6 vuotta sitten, tai tänne, mutta 6 vuotta sitten. Niin, Espanjaan. Mä en tykännyt tapaksista hirveästi, koska ne ärsytti mua. Niin. Koska miksi pitää syödä pikkuruokia, kun sulla on nälkä, sun pitäisi syödä se koko kunnon. Niin. Nyt mä oon vähän lämmennyt niille. Okei. Äänestystä. Noniin. Kiitos Selin. Kato, se vesi lähti siitä niinku. No Se niin. yritti kaapata. Syödään kotona. Kuka äänestää kotiruokaa? Ravintola! Ei, ravintola. Tultiin tänne Haron keskustaan paikalliseen ravintolaan Beethoven ykköseen. Täällä on tosi pitkät perinteet tällä ravintolalla ja tultiin tänne syömään. Katsotaan mitä saadaan nenän eteen. Tytöt otti tommosen valtavan steikin suletonin yhteen. Se on niinku kahdelle, ne otti yhteisekseen. Otin karitsan kareita tai kylyksiä, no suletillas. Ja mä en tiedä mitä Sanna otti. Vaaleita kalaa. Tämähän on sillä hauskaa, että kello on nyt tuossa 9:15 paikkeilla. Nyt kello on itse asiassa 10:10. Ja me ollaan ainoa tietenkin, ketkä tässä ruokapuolella vielä on, koska paikalliset on vielä tuossa baarin puolella ottamassa vasta alkudrinkkejä ja näin poispäin. Mutta kun meillä matka jatkuu huomenna aamulla, niin ollaan vähän aikaisemmin liikenteessä. Nyt ei muuta kuin nukkumaan ja hyvää yötä. No niin, nyt ollaankin pilvien yläpuolella niin kuin näkyy tuolla laaksossa. Tuolla on pilvet. Tuossa tulee sitten reissun 7. torppa.